talonmies. Täällä Helena Hookioskin myyjä, hei! Minulla olisi vähän toisenlaista asiaa, joka ei välttämättä kuulu yhtään talonmiehelle. Tämä pitäisi saada kaatopaikalle. Haututko? En ehti, mutta en voi. Mikset? Saat puolet kunniasta. Sitten kaikki puhuu, että ne pojat veivät sen kioskin kaatopaikalle. Muuten kuvaa minusta. Katsos, kun minä en kiinnostunut tästä tämän kioskin kaataan isästä, tämän junttimutterin isästä. Miten mieltä te olette miehenä ja talonmiehenä? Onko hän hyvä mies? Mutta kun se yks kyttää ja vainoo. Kuka? No se, vilutitanssija. Taas? Sano vaan, ettei voi. En voi mitä? Et mene naimisiin. Niin, mutta kun? Sanot, että nyt ei mene naimisiin. Vastahan se viime vuonna eros. Niin, mutta nyt se haluaa ajella takseilla ja käydä raveessa. Ja nyt se on annanut kurkkupöntöksi. Se voi soittaa poliisille se Helena. Varmaan voitikin. Se on nyt hienoa. Ne pääsivät vankilaan ja samalla pysäksellä löytyy isä. Et sitten kerro tätä muille, tätä naimisiin menoa. Me tiedetään, missä se liikkuu ja mitä se puhuu ja ketkä tahtoo naimisiin. Kyrfi omittuu, mikä teki. Minä haluan sen miehen.